Oikein mukavaa perjantai-iltapäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti, kuten myös mukavaa maaliskuuta. Eikös se tänään ole ensimmäinen päivä maaliskuuta? Juu, viime viikon loppuna ennen videoita kehän ruveta tekemään oli muita hommeleita ja sitten myöskin semmoinen karvainen otus, hoitokoira. Siinä niin piti puistossa pyörähdellä ja muutakin mukavaa. Miks tähän vähän kellien? Kelli. Kelli nyt. Mutta back in action. Katsellaan, että minkälaisella tuulella ne on näin maaliskuun alussa pelit. Juu, todellakin 50 pistin. Mä oon tässä pikkusen aikaa jo pyöritellyt. Aha, sieltä 4 jörbelöä. Ujoi, 2. Minkä takia ne nyt ei Wildex mennyt? Tolleen. 2 oli. Pystyköhän tää tulemaan 5 näitä? Joka riidille tommonen. Ja sitten aukees. Bujaa. Joo. Näin ikkäästi. Palataan tohon 50. Tätä. Sitten vaihdetaan peli. Yeah. Niin, ja toi äskeinen pelihän oli semmonen nimeltään kuin Wild Chapo. Ja tässä on sitten Starlight Princess 1000. Pistetäänpäs No 60 sentillä. Parikymmentä. Noin. Ja tässä on mahdollisuus myös ostaa näitä bonareita. Mutta kokeillaanpa saada ihan tälleen pelloomalla. Ja tokihan tässä varmaan on mahdollisuus niin kuin tavallaan aika hyviä voittoja saada tälleen tässä peruspelissäkin. Jos vaan tämä sekoitusvoitto kasvaa tarpeeksi isoksi ja sitten tämä heilauttaa juurikin tällä, eli nyt sillä on 6x. Eli 6 kertaa toi. Niin jos tää nyt menee vaikka euroon, 2 euroonkin. Ja tää heilauttaa, tähän tipahtaa vaikka 1000x. Ja nyt on 4x tossa. Niin miettikää, jos tässä on vaikka euro 20 tää sekoitusvoitto. Tää heilauttaa ja tähän tipahtaa 1000x semmonen pallukka. Joo! Niin. Ja tokihan tässä voi tämä bonuksenkin saada. 3 ei riitä. 4 tarvitaan. Dang! Noni, nyt heilauta. Otetaanhan vielä. 20. Se olisi kyllä aika mukava mällykäinen. Tyyli vaikka euron tai 2 euroa ja sitten heilauttaa tätä sauva ja bujaa. 1000x. Noni, heilauta. Parkkule. Tässä on potentiaalia kyllä aika mukavasti. Mut 3 skatteria ei riitä. Vaan 4 tarvitaan. 4 skattersonia. Ei riitä 3. 4.
Nyt tiputtaa kaksi ja pum! Hei, nyt heilauta. Ui, rähmä käpäällä. Voi perhonen. Vielä 20. Sitten vaihdetaan peliä. Sitten vaihdetaan kameja. 15 000 kertaa betsi on maksimi voittomäärä tässä, niin kuin X-määräinen voitto. 9000 euroa tällä panoksella. Ihan jeva. Ihan jeva. Mikäs se olisi seuraava peli? Kikan tuutsia. Kaikan tuutsia käyvämässä. Kutkuttelemassa. Noni, heilata. Heilata. 2 euroa jo. Ei. Voi Starlight Princess. 1000. Alappas heilautella sitä sauvaa oikeilla hetkillä. Ei tiputtanut kahta lisää siihen. Noni. 5 on jo. Voittoja, voittoja. Ei tietenkään. Joo. Tehdäänpäs näin. Noin ja sitten Kaikan Tuutsin kimppuu. Siitäpä noin ohitetaan. Pistetäänpäs 40 sentillä, niin ei lopu ihan nyt. Toi. Saldo kesken, niin tähän videolle saisi nyt vähän mittaa. Oho, nyt on muuten skaalaukset vähän päin prinkkalata. Pikkusen. Odottakaapa. Saankohan minä sitä? Noin, korjattua vähän. Muutenhan tää ehkä taitaa olla ihan suht kohta. Noin. Joka sitä nyt näkyy varmaan. Joo. Mut kyllä se vaan muuten taittapa olla semmonen homma, että tässä maaliskuun puolen välin jälkeen niin näinköhän on, että vähän tavallaan niin semmonen talvi tulee takaisin, ainakin pikkupakkasia ilmeisestikin on lupailleet. Ja näin päin poikkeen. Mutta kyllä se kevät sieltä luikahtelee ja kesääkin. Toki kyllä sitä lunta nyt niin paljon on, että voihan tästä tämä kevät sille olla, että aika pitkä kevät sitten tulloo. Ei sitä tiedä. Kikan Tuutsi on nytten nukkumassa. Kattoka. Nyt se bonaari kun olisi. Niin, joo. Oli vähän pinkuraista. Pinkuraista oli pikkusen. Tuleeko videolle otsikoksi nyt kävi näin? No, siitä heittämällä 25. Siihen se hyytyy. Enempää ei ole tulossa. Se saattaa olla, että nyt kävi näin. No, vielä on puolet jäljellä startista. Kyllä se on luikkauttanut niin monta kertaa kotiutukseen vielä, vaikka näyttää vähän huonolle. Ei ole siis monta kertaa ollut sille, että
tyyliin muutama euro ollut enää. Niin. Siitä se vaan kitkuttelu sitten kotiutuksenkin. Never give up. Never ever. Tätä 20 sitten. Olisiko totta Reactoons 2. Käydäänpä sitä kokeilemaan. Olisiko Wild Frames? Siinäpä pulma. Reactoons 2. Katsotaanpas, että minkälaisella tuulella se on tämä täällä näin. 40 senttiä, noin. Ja ei kun menoksi. Toihan muuten menehtyi tämä Jaakko Teppo. Viikon alussa, olikohan maanantai. Jaakko Teppo. Siinä oli kyllä melkoinen mestari. Ollaanko täälläkin nukkumatti meiningeissä. Pikkusen pitäisi virkistyä nyt. Vähän pitäisi nyt semmoista pienempientä virkistäytymistä tapahtua. Eikä ihan niin vähäkään. Mut tiedättekö, näiden spinneroisten jälkeen me lähdemme kaivamaan karkan tuunista. Pinkit tuplana, näin on. Ja jos nyt jostain kumman syystä sattuu käymään niin, että me emme kaiva niitä pinkkejä tuplana, niin videolle tulee otsikoksi, nyt kävi näin, vol chiliona. 40 senttiä, noin, äänet päälle ja ei kun kyllä se nyt sen verran palauttaa, että 50 kiekkaa, ehkä. Mut joo, eihän tässä. Eihän tässä tämän ihmeellisempää. Täytyy kopaasta sitten vaikkapa Illemalla vähän lissee, että josko ne virkistyisi. Nämä pimpelipompelit. Näin ne hommat toimii. Välillä näihin häviää ja välillä näistä voittaa sitten. Joskus voittaa aika paljonkin. Ei tässä sen kummempaa ydinfysiikkaa ole. Sieltä noin, mutta siihenpä se jääpikkiin. Eipä jäänytkään. Wild Wiltonin en kyllä usko, että siitäkään oikeastaan mitään hyötyä. Olisin sillä luhari ollut tulossa, mutta niin, vähän on hiinä. Olisiko se nyt sitten oikeasti auttanutkaan mitään sen ihmeellisempää? Ja tuhoaminen ei minnekään. Ei kerta kaikkia, ja sieltä muutosta puskee. No. Odottakaapas pieni hetki, minä kävän sen jääkuapilla. Ui. Jääkuapilla. Hetkonen pienoinen.
kävin jääkaapilla ja myöskin otin kuulkaas tämmöstä kuin linkosuo chipotle ja garlic snack, rapea rukiinen ja tulinen poppiksen juttuja. Nää on nimittäin semmosia aika sanoisinko herkullisia, on hyviä. Ai. Tämä oli todella tärkeä luhistuminen, äärimmäisen tärkeä. Hyötyä oli niin, että ui. Kyllä nämä on tosi hyviä. Viisi kautta viisi. Aivan ehdottomasti. Katsokaa mikä tuubi on siellä, mutta muutosta ei minnekään. Ei minnekään. No just. Näistä pallukoista ei just tietenkään voinut muuttaa niinku mitään. Ei tietenkään. Ja sieltä on tulossa viiltoa ja sitä me emme tule saamaan. 7 euron voitto Baltiaralla. Näin. No, vähän sieltä videolle lisää mittaa. Onpa kyllä hyviä. Todella hyviä. Suosittelen. Kaivat toi tuhoaminen sieltä. Eihän sinä kaiva sitä. Kaivaapas. Noni. Ja mikä? Olisiko vihreä? Tääkään ei auta mitään tää. Ei mitään. Ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan. Yhtään voittoa ei ole tulossa. Ja ei ole myöskään tulossa vaelliviilto. Yksi voitto sieltä. Ja ei ole tulossa vaelliviilto. Mä veikkaan, että nyt tulee pinkki. No ei tullut pinkkiä. Mutta ei ollut karkakaan kyllä. Aika hyvin mä luen tätä gameja. Kyllä vain. Mut nyt täytyy kyllä antaa todellakin. Tää on itse asiassa 6/5. Ai jää, kun nyt olisi ollut luhistuminen. Kaivat toi. No ethän sä kaivaa. No. Minäpäs nappaan tästä kuulkaas ihan kuvana. Ja. Laitan tähän näkyville. Suosittelen. On hyviä. Todella hyviä. Eikä tarvitse minkään valtakunnan dippejä tai muutakaan, vaan ihan tältään. Vodaa. Ai. Nyt pitäis karka kuuleppas ruveta siellä pomppimaan keskelle. Noin, ja 500 kiekkaa. Kyllä se vielä kärähtää. Se lähtee tästä näin luhistumisella. Kattokaa luhari. Hyvä. Kuka tietää. Mutta sieltä on tulossa. No, vielä siinä lisää vaildit. Sieltä lähtee vihreät väkeä. Noi. Ai. Tämän pitäisi olla ihan maaginen. Ei oo.
Tuleeko lisää vaihtoja? Jännitys tiivistyy. Ei tullut. Wildebeeltä on pakko tulla tämän jälkeen. Muuten tämä ei johda yhtään minnekään. Näin. Ja nyt antaa pinkki vielä. Kattokaa. Pinkki. Pinkki. Ja ilkeä vielä nauraa. Voi. On sanottava kyllä, että on hyviä. Chipotle garlic snack. Poppamies flavored. Uunipaahdettu ja valkosipuulin ja paahdetun chilin makuisia ohuita ruissnakseja. Chipotle chili, valkosipuuli. No, valkosipuuli, paprika. ...120 grammaa. Jo vain. Mutta minä tässä nyt pyörittelen, ja jos rupeaa jotakin, otetaan tämä. Ei mitenkään. Jos rupeaa tässä jotakin tapahtumaan, niin pääsette kyllä mukaan. Siinäpä olisi vihreätä vähän. Big win saatiin. Olisi voinut olla 3 kappaletta vielä niin kuin lisääkin. Mutta videolle mittaa. Siellä on wildisysteemeitä vaikka mitenkään hirveesti. Mutta kun ei konneksionia tule tarpeeksi. Tämä ei kyllä ole menossa minnekään. Mutta tiedättekö mitä? Kalepa lähtee nytten käymään vessassa. Pieni jatkone.
Mikä? Kattoko? Mitä? Karka on tulessako? Mitä täällä on tapahtunut? Hei! Ilmeisestikin pönttö on auennut. Vai antako jonkun hitin niin kuin sitten ihan peruspelissä? Jaa! No! Tätä mä vähän niinku tarkoitin, että vaikka näyttää huonolle, niin ei pidä periksi antaa. Paljonko siinä oli? 10 olisiko ollut? Vai oliko jopa allekin 10 euroa? No nyt siinä on 137 euroa. No niin. Videolle tulee sitten mittaa varmaan jonkun verran. Ei tää vielä ole kotiutussaldo kuitenkaan. Totta. Mikähän se olisi? Rupesin miettimään, että pitäisikö taas pelata vähän semmosia niinku randomipelejä. Randomipelejä mahdollisimman paljon erilaisia. Kokeillaanko sillä lailla? Jospa siellä joku nytkähtäisi ihan sitten huolella. Joo, kopaastanpas muitakin. Hei! Tehän semmonen homma, että Wild Framesin kautta sitten randomipelien kimppuun. Tänne näin. Siitä noin. Pistetään 60 sentillä tosta vaikka. Parikytä kiekkaa. Ja tämän jälkeen sitten ihan sellaisten... Ui, nyt siihen wildcardi oli noin. Sitten sellaisten ihan todellakin pelien kimppu, mitä ei ole koskaan ennen ehkäpä pelattukaan. Näin ne tilanteet muuttuu äkkiä. No niin. Ei tällä lailla. Ei. 20 päästään ylikin. Transform. Hetkinen. No toi ei ollut kyllä nyt oikein semmoinen kauhean hyödyllinen. Silloin kun täällä on valmiina tälleen näitä wildeja, niin se wildcardia sit vielä sille, että se konnektaa tähän ympärille, niin oi. Mulla on joittain kertoja tullut, tiedättekö, sille, että on ollut niinku näitä wildeja valmiina joku tyylin 3-4. Ja on tullut semmonen tämmönen ihan, siinä on varmaan joku 6-7 wildia ollut ihan niinku silleen kimpassa. Niin se on jauhannut saman tien sinne bonukseen. Ei oo tarvinnut niinku miettiä, että meneekö vai eikö. Niin, sehän se on semmonen unelmatilanne. Ja mitä korkeammalle niin kuin tämä menee, että jonnekin 120, 130, niin sen jo voi silloin sanoa, että kyllä se nyt jonkun verran kärisee. 7000 X tässä on maksimi. X-määräinen voitto. Mutta, no pelataan tuohon 120 tätä näin. Siihen kun väli yksi tohon noin. Tai mieluiten kaksi. Sillä olisi ollut 6 pötkylä tässä. Ai. Niin sen jälkeen sitten randomi gameisiin kimppuun. Luikkautappa sieltä se wildcardi nyt. Nyt. Ei. Noni. Esimerkiksi nyt tähän. 2 ja 2. Mutta tää pitäisi olla mieluiten tässä keskellä, eikä täällä reunassa. Vaan tähän keskelle semmonen kunnon systeemi.
kunnon systeemi. Ja vielä sieltä tuli yksi euron spinneroinen. Vielä saada yksi 40 sentin spinneroinen. Hän ei laske meitä pois tästä pelistä. 20 sentin. No niin. Sitten Castle of Fire on seuraava peli. Ja nyt on todettava, että en kyllä muista ainakaan, että olisin ikinä koskaan milloinkaan tätä pelannut. 60 senttiä, noin. Ja noin. Ja tässäkin pystyy ostelemaan näitä bonareita. Bonereita. Äläpäs sinne, sinä siellä luikauttele, mene pois. Niin, tässä on niitä semmosia drop win juttuja. Castle of Fire. Noni, sieltäkö tulee? Tulee tohon keskelle. Boom, tonne. Boom. Kattokaa. Kuka ties? Gale ties. Ei niitä tarvitse aina välttämättä ostaa. Toivotaan, että maksaa jotakin. Tietenkin ihan täys farssia. 2,40 €. Joo. Kyllä. Mikäs tämä ei? Onko toi niinku vai? Vai mikä toi? Aa, ne jää tähän. No nyt sitten. Ui. Arvasin jo, että varmaan Pikmin tulee ainakin. Koska nämähän on niitä semmosia niinku ei-premium kuvioita, nämä Geet-koot ja nämä, mutta kaikki muut on sitten premiumit nämä. Nyt lisää näitä, hyvä! Nyt muutan tämmöseksi näitä. Ei. Ja nyt tänne lisää. Joo. Nyt kerähtää kuulkaas ihan megalomaanisesti. Tai sitten ei. Hei, montako kiekka? 5. Nyt näitä lisää tänne. Näitä pulloja. No, olisiko näitä? Näitä. Tulloko 100x? Kyllä sen 100x tulee. Ihme, ettei Big Winia tule sitten näistä. No. Jui. Onko paras kuvio? Ei, en usko, että on paras kuvio. Miettikää, kun sais niinku näitä juttuja niinku täytteen tämän, ihan siis täytteen. Ja sitten se viimeisellä spinnillä aukoi siis koko tämä ruutu niinku ois täynnä ja aukoi siis tulis vaikka näitä naisia. Joo! Mutta! 10! Ollaan jo 200 varmaan. Että näin ne hommat muuttuu aina. Never ever give up. €36. Vielä on yksi spinni. Mitä tulloo? Ai, 10. No. Olihan tää nyt ihan ok. Jotakin 100. Mitä tässä tulee? 140x, 150x. Jotain semmoista. Kyllä!
I'll take it. I'll take it. Noniin, päälle 200 olla. Ja äsken vähän aikaa sitten oltiin kympissä. Vai oliko se alle 10? Näin ne hommat etenöö. Mut sitten ruvetaan miettimään, että mikäpä on seuraava peli. Tai itse asiassa ei mietitä vaan valitaan. Minä valitsen vaan sieltä jonkun semmosen täysin randomi pelin. Täysin randomi peli. Joo. No niin, ja sitten seuraava peli onkin The Wild Gang. Gale Skang. 60 senttiä. 20 spinniä ja eikun menoksi. The Wild Gang. Kärvähtääköhän tämä gängi? Enpäs sieltä poikkeen. Nyt sieltä bonaari ekaa. Ja sen jälkeen ihan himo himmeä voitto. But first we need bonus. Ei tainnut The Wild Gang meille tarjoilla boneria. No. Ja sitten vaihtuu peli. Nyt pelataan Hacksaw Gamingin pelejä. Mike the Mask. Ei kun tätä kokeillaan. Tää on paljon hieman näköinen. Tätä ei oo. Temple of Torment. 10,000 x. Alrighty. Paljonko tässä maksaa? Aha. 200 x panos maksaa tässä, niin kun tää, onko tää nyt se paras sitten? Varmaankin. No, kokeillaanpa saada. Paras bonari sitten. Pelloomalla. Temple of Torment. Elikkä 6,000 € on 60 betsillä maksimivoitto. Siinä oli jo hyvä startti. Melkein 4 jörbelön voitto. Mitäs tää heppu täällä just oli? Mitä tää vaappuja heiluu täällä oikein? Odottaako tämä jotakin ihan älytöntä juttua tässä nyt vai? No niin, mitäs nyt tapahtuu? Ei mitään ihmeellistä. Niin, täällä on toinenkin. 2 vaappuja. Ui. 6,60. Kokeillaanko? No otetaan muutama tarkistuskiekka. Ui, se lähtikin noin. Ei noin, vaan näin. Sieltä 4,5. No niin, koko ajan kasvaa voitot. Vaildeja joka riilille.
nämä on ilmeisestikin, onko nämä frisbeet vai? Vai mitä, mitä noin oikein on? Mielenkiintoisia pelejä kyllä. Toudellakin. No, vaihdetaan. Gamechuikkeli ja Haksav peleillä jatkuu. Immortal Desire. Denso. Kyllä tätä. Ei kai tää oo kulkkas vähän nyt sen tyylinen, tässäkin 10 000 x. Vähän sen tyylinen kuin tämä Immortal Romance. Muistatteko sellaista peliä? Sitäkin on tullut aikoinaan kyllä pelattua aivan, aivan älyttömästi. Immortal Romancea. Mutta tätä ei oo kyllä tullut pelattua. Koskaan. Voisin melkein väittää. Minäpäs haen vähän paperia ja tursaan nenän. Laitan tämän mikin kyllä kiinni siksi aikaa, niin ei ruveta sikailemaan. Tämä enempää. Niin. Sittenpäs hommat jatkuu. Ei oo tainnut vielä oikein mitään sellaista. Oho, mikäs tämä vilkkuminen siellä alkoi? Olin jo sanomassa, että ei oo tainnut mitään semmoista oikein mukavaa, pientä mukavaa ees tulla. Toni, sieltä. Ei! Ja muutamat tarkistuskiekat. Noin. Vielä yksi. Vielä yksi. 195. Siinä vaihtuu. Nimittäin nyt. Joo, vaihdetaan peliä. Pragmatic Plane pelejä sitten Gold Oasis. Tämähän näyttää mielenkiintoiselle. Demon Pots. Jaa. Okei. Tässä ei ole 60 senttiä. No, mennään tuolla. 80 sentillä sitten. Demon Pots. Mikä sillä on? Voitto, pyöräytykset, superkolikko. Jaa. Tälläkin puolella. Mikäs tämä? Mitä?
Okei, joo. Aivan. Aivan. No anna niitä ilmaispyöräytyksiä. Vai mitä? Mitä se touhua nyt oikein? Nyt kärisee. Nyt kärisee. Mielenkiintoinen peli, sanoisinko. Mielenkiintoinen game. Joo, otetaanpa vielä 10. Sen verran. Interesting game. Älyttömästi kaikkee. Eiku hetkinen. Aa! Ilmaiskierrokset. No niin. No niin, ja nyt varmaan tullaan kuulkaas miljardeja. Minä olen melko varma siitä, että on se, semmonen peli nyt kyseessä, että nyt kärää jää ja kärisee. Tuleeko edes 10x? 80 petsi. No ehkä just 10x. No tuli, 10x, vähän ylikin. Plus 6 ilmais... Oi, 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 nytkö? Oho. Jep. Hei, kuulkaapas, rakkaat toverit, ystävät. Minä tässä joudun lähtemään, niin. Tuota. Otetaanpa semmonen juttu, että tuohon. Olisiko se giganttuunsi vielä? Iltapäivän viimeiset hitaat. No, katsotaan, mikä peli se olisi vielä, mihinkä lopetellaan sitten. Ei mennäkään Gigantuntsiin, vaan mennään Gargantuntsiin. Gargantuntsin kimppuun. Ja 70 senttiä, noin. Parikymmentä kiekkaa ja näin. Mutta joo, hei, minä toivottelen kaikille todellakin mukavaa viikonlopun jatkoa tai viikonlopun alkua ja jatkoa ja kaikkea muuta mukavaa maaliskuuta. Ja pelionnoja myöskin, ketkä pelailette, ottakaa hienoja voittoja, upeita kotiutuksia ja mahtavia bonareita. Näin ne tilanteet muuttuu. Taisi olla, oliko alle 10 euroa tai jotakin semmoista. Nyt sitä ollaan sitten valtiaralla kahdessa huntissa. Mutta jees, siihenpä jääpikin illaksi vielä sitten vähän
pelimerkkejä. Ei tarvitse ruveta debottelemaan. Niin, tämmöiset pelit kuulkaas tällä kertaa. Ja katselemma tossa viikonlopun aikana, josko tulisi sitten lisääkin videoita. En tiedä kehtää, kun mä ruveta kaikkea ihan kuvailemaan, mutta anyway. Tällä erää näin, ja katsotaan seuraavalla pätkällä sitten, että mitenkä kilisee ja kolisee sitten näihin kuviin ja tunnelmiin. Muutama euron. Murr!